moi. Niin, kuka tässä sit päähenkilö on, jos siellä on Starlight ja Sunset Shimmer? Niin, mä en tiedä yhtään mitään siitä. Mut jos Sunset Shimmer on samanlainen kuin Starlight Glimmer, tai mikä se ihme oli, niin eikö Sunset Shimmer ole se samanlainen, kun se sai taas ystäväksi? Niinku Sunset Shimmer, eiku Starlight Glimmer. Anteeksi. Ja nyt katsotaan ne asiat mistä ja bla bla bla. Ja. Niin, jotkut tekee niinku, mä en tiedä mitä, mutta ainakin Sunset Shimmer ja Starlight olisivat hyviä ystäviä. Sitten Twilight on myös joku niistä päähenkilöistä. Mut miksi siellä on 3 päähenkilöä? Näin. Taju. Ei pistä. Okei. Starlight, pidä sinä. Ja nyt se taas. Miksi Starlight?